Metsä Group on tänä päivänä kansainvälinen menestyvä metsätalouskonserni ja lisäksi kestävän biotalouden edelläkävijä maailmanlaajuisesti. Metsäliitto osuuskunnan edustajisto päättää osuuskunnan sääntömääräiset asiat, eli tilinpäätöksen vahvistaminen, ehkä omistajien kannalta mielenkiintoisimpana voitonjako, voitonjaon vahvistaminen hallituksen esityksen ja hallintoneuvoston lausunnon pohjalta. Vaikuttamisen kannalta oleellista on hallintoneuvoston jäsenten valitseminen. Äänestämällä voit vaikuttaa menestyvän suomalaisen metsäteollisuuskonsernin tulevaisuuteen ja samalla myös omistajien menestymiseen. Omistajat vaikuttavat Metsäliiton tulevaisuuteen. Metsä Groupissa eletään vahvaa kannattavan kasvun aikaa. Ehdokkaan löytäminen on helppoa. Tunnet jo varmasti omalta alueellisesti pätevän ehdokkaan tai sitten vaalikoneen kautta netin välityksellä.